niinku tosi tyhmää. Mulla ei vieläkään niinku kavereit. Pitää varmaan kysästä. Ai niin, mun tavara. Mä unohdan sen. Hei, voitteko te kertoa, että mistä tää tavara niinku juttu on? Minne laitetaan nämä kaikki tavarat? No en mä nyt sulle kerro mitään. No niin, sä oot kaiken lisäksi uusi oppilas. En mä edes tunne sua. Niin, eti ite. No ihan sama. Ei, voitteko te auttaa tän kaa? Minne tää kuuluu? Siis minne nää tavarat? Tuut sä kameran kouluun? En mä sit ikinä näytä sulle tietä. Mene pois, häirikkö. Au. Niin, mene pois, häirikkö. Tuu. Niin. Jatketaan sit juttua. Niin, toi oli vähän kiva toi yksi. No ihan sama, jos muu ei oteta. Tuolla on varmaan joku laatikko vai joku. Hitsi, au. Wow, täällä on kaikkea. Hei, siis mitä sä niinku teet? Yrität sä varastaa täältä jotain? En. Mä tulin vaan niinku viemään tää. No ei filmikameroit saa niinku tänne tuoda. No okei. Wow. Siis kenen kamera toi on? Saanko mäkin tän? Tää on aika magea. Näpit irti se on ton... Siis mä en muista. Se on mun laukku. Älä koske siihen, turpapää. Mitä? No niin. Älä koske siihen. Se on mun. Nää kuulusuojelmatkin on mun. Älä enää mene ikinä tänne kaapille. Niin, ja sitä juttu. Mitä se nyt taas teki? Se otti mun jutun. Se otti mun laukun. Kertaaks Opelle? Vitsi. Ope, toi rotta, toi kauhea ruma rotta. Se meni ottaa ton Cloverin laukun. Se niinku koske siihen. Sit se kaivoi sieltä jotain. Missä tämä rotta on? No, se on tossa. No en oo kaivannut. Mä vaan vein mun filmikamera. Filmi? Mitä sä sanoit? Ton filmikameroit ei saa... Au. Sori. Mä oon vaan vähän niinku... Vähän kömpelä. Au. Ai, mun sattuu. Ihan sama. Mut kun en mä kaivannut sitä laukkua. Mä vaan otin sen ja mä laitan sen syrjänpää, ettei kukaan muu ota sitä. No ei au! Lopeta toi sattuu. Mua sattuu. Ei kukaan kaiva toisia laukkuja niinkö. Mene vaikka petsivauvojen kaa. No okei. Hei, siellä ylhäällä. Kuka sä oot? Tulee jono mennään. Onko sun nimi niinku Nuu? Ei vaan ton. Ton? No kenen ton? Ai tonko? Ei mun. Mä pyörin täällä. Ai, mua sattuu. Mennään. Joo. No voihan hitsi. Hetkinen. Siis oot sä mun pikkusisko vai etkö? En mä tajuu. Mä etin Oskaria ja Eerikki. Missä ne voi olla? Tuolla on Oskar. Mitä sä taas teet, pikkurotta? Päästä mut. En päästä. Okei. Au. Ai, voit sä olla? No okei, Lilli. Sori, mun täytyy nyt mennä. Pyydetäänkö Erik? Joo. Erik. Erik. Au. Mä
Mäkin tuun. Niin mäkin. Au. I'm sorry. No, ei se mitään. Mä oon kuitenkin ihan tyhmä. Nyt me kaikki ollaan taas koolla. Au. Niin, kaikki ollaan koolla. No, mutta mitä me tehdään siis nyt, kun me ollaan kaikki nelistään? Saanko mä nyt päättää? Lilli päätti viimeksi. Okei, no mitä tehdään? Leikitään hippaa. Hippa, sä oot. Hei, toi on epistä. Hippa, hippa, hippa. Mä sain sut 3 kertaa. Okei, hippa, Lilli on. Hei, hippa. Nja. Ota meidät kiinni, Oskar. Hei, mä en osaa juosta, niin hippa. Ei, hippa. Brrrr. Hitsi, kellot soi. No ei se mitään, jäädä me ulos. Kellot soi. Meidän pitää mennä jonoon. Jonoon. Toi on palatsi. Au, ai. Tonne ei saa mennä. Ups. Jonoon. Jono alkaa. Koulu alkaa. Mennään. Kuka väitti, että koulu alkaa? Mä tuun jo. Oota. Älä töni. Lopeta. Ai. Au. Ai. Au. Okei, no. Koulu alkaa. Kaikki jonoon. Kuka sanoo, että koulu alkaa? Mä en tiedä, kun nyt tehdään. Kato, kun me leikittiin jo hippaa ja kellot soi. Niin mitä me tehdään? Narrataan, että koulu loppui ja ei niin voi tehdä. Se on väärin. Au. Sori. Au. Miksi te olette täällä? Au. Miksi te olette täällä? Teidän pitää olla jonossa niin kuin kaikki muut. Au. No, mut kun me ei olla koulussa. Me ei olla vielä päiväkodissa eikä koulussa. Eikä me olla missään. Leidän piiri pyörii. Piiri pieni pyörii. Lapset siinä rii. La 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 la. Kengät sanoo täm. Hei, kiva! Tuut säkin mukaan. No, en todellakaan tuollaisiin vauvaleikkeihin. No niin, okei. Tässä on se prinsessan palatsi. Missä se prinsessa itse on? No mä oon se prinsessa, entäks nää? Mä oon tää kissaprinsessa, joten mä saan elää täällä. Tää on mun aula. Vau, onpa kiva, tosi kiva aula. Mutta eihän toi oo oikein kovin kummonen aula. Aika pieni. Mun kodissa on isompi aula. Älä valehtele. On, uskoisit tai ei. Lopettakaa se riita, niin me voidaan sopia yhdessä joku riita. Tai no, mehän ollaan sovittu aika monta kertaa. Sori, kamerat. Kun nää vaan joskus riitelee. Onhan mä sentään rotta. No mennään nyt sinne sisälle. Ihan itse asiaan. Älä koske mitään. Tässä on mun meikkihuone. Täällä on niinku, meikkejä, tavaroita ja sit täällä on vaatteita ja kaikkea semmoista. Ja sit täällä on tällaisia tavaroita, filmikameroita ja kaikkea. Sitten täällä on mun olkkari. Se on aika kiva. Se on vähän pieni, mutta ei se haittaa. Sori, mun isä. Nyt tää on semmonen olkkari ja se on aika viihtyisä voin olla täällä ja uliskella. Sitten yläkerrassa on mun tää tietokone ja sitten on peili
Sitten se mun onnenkolikko. Se on ihan oikea onnenkolikko. Miten mä saan tän? Ai, itse. Tänhän mä sain mun vaarilta. Siinä lukee S, koska se on Sokoshotellin kolikko. Mä sain sen Sokoshotellilta. Älkää kertoko siitä. Mitä Esa muka kertoo? Niin sit yhtä juttu. Mä vaan niinku löysin kiven rannasta. Okei, no mutta mistä sä löysit tän? Se oli vaan, se on ihan vaan tavallinen kolikko, ei se mikään kolikko on. On se oikeesti kolikko, mutta mä en kerro sitten noille. Niin, se on vaan tavallinen. Eikö sä just sanonut, että se on onnenkolikko? Mut mä en sitä usko. Eikö sä just sanonut, että se on onnenkolikko? Niin, onnenkolikkohan se on pakko olla, koska se on paljon kiiltävämpi kuin muut kolikot. Niin. No, kyllähän se voi olla muutkin. Kyllä muutkin kolikot voi olla ihan yhtä kiiltäviä kuin tää kolikko. Niin. Mut, niinku, mitä te siinä juonitte? Mä oon niinku koko ajan kuullut kaiken. Siis mä oon niinku melkein. Mitä te niinku juonitte? Kun teidän pitäisi niinku olla jonossa. Mut ei me ollakaan koulussa. Mitä sä teet? En mä mitään. Mä menen sit, jos te ette oo. Ihan sama. Kun kohta alkaa ole ilta, niin, tai no on jo ilta, niin mentäisikö me jo nukkumaan? Okei, mut ei syödä, koska me syötiin. Joo. Mennään nukkumaan. Mä nukun tässä. Mä nukun tässä. Mä nukun tässä. Kiva, kun te tulitte munkaan yökylään. No, heippa! Me lähdetään nyt nukkuu. Mutta oottakaa ennen kuin te suljette. Toi on mun kuva, toi koira.